niin, meillä on tässä tänään arvostelussa tämmönen Axe Deodorant Body Spray. Joo. Tää on tämmönen miesten deodorantti. Ilmeisesti suhteellisen suosittu merkki. Ja tää on tämmönen vähän niinku tölkki tai pullo. Ulkoasu on miellyttävä silmään. Tämmönen musta ja vähän tommoista paskaa siinä sitten seassa. Ja tämän nimenomaisen deodorantin malli on tämmönen kuin Dark Temptation, eli musta tai tumma temptaatio. Joo. Semmoista settiä. No, pitäis varmaan sitten vähän ehkä suihkauttaa tätä itsensä ja vähän kuulostella, että miltä se tuoksuu. Ravistetaanpas ensin tätä, tätä purkkia, että varmasti sekoittuu täällä sisällä nämä saiset ja sösset ja mitä siellä nyt sitten on. Noin. Suihkutetaanpa sitten vähän tonne kaulaan Suihku on miellyttävä ja viileä. Onpas vahva tuoksu. Mutta pakko myöntää, että tuoksuu kyllä kieltämättä hassulle. Mutta jos tytöt tykkää, niin mikäs siinä? Joo. Semmoista settiä. Täällä on vähän jotain tämmöstä. En minä oikein tiedä edes. Ei voitaisi suositella, että laittaisit tämän saman taskuun sytkärin kanssa, koska tämä on herkästi syttyvää ainetta. Tämä pullo. Tai sitten mitä siellä on sisällä. Arvosanaksi antaisin tälle Axe Body Spraylle hyvää. Kyllä. Hei hei.